Tervehdys vaan kaikille. Moni varmasti tällä hetkellä miettii, että pitäisiköhän sitä lähteä vaihtoon. Ja toivottavasti tämä esitys hieman auttaa sitten sen ison päätöksen tekemisessä. Ihan ensi alkuun muutama sana minusta itsestäni. Eli mä olen Haapio Janne, olen 25-vuotias ja mä olen pääaineena opiskellut tietojärjestelmätiedettä Jyväskylän yliopistossa. Ja olen tällä hetkellä viidennen vuoden opiskelija. Mulla on opinnut siinä vaiheessa, että gradu on oikeastaan 5 sivua vaille valmis. Ja sen jälkeen palauttelen sen, niin sitten saan otettua myös noin paperit tulos. Ja tällä hetkellä mä en itse enää tuolla Jyväskylän puolella paljonkaan aikaa vietä, että olen tällä hetkellä täällä Helsingissä töissä. Mitä mulla itselläni on kiinnostuksen kohteena, niin matkustus on aina ollut iso kiinnostuksen kohde. Sen lisäksi mä tykkään lukea tosi paljon. Mä tykkään lukea sijoituskirjallisuutta myöskin ja sitä myötä olen itse hurahtanut tosi pahasti myös tuohon sijoittamiseen mukaan ja sen lisäksi sitten tykkään katsella erilaisia sarjoja. No, mä itse valitsin vaihtokohteeksi Chilen ja siinä vaiheessa kun mä lähdin miettimään, että mihinköhän sitä lähtisi vaihtoon, niin mulla oli muutama kriteeri. Ja ensinnäkin mä halusin mahdollisimman kauas. Mä halusin tehdä opintoja vaan espanjan kielellä. Ja mä halusin varmistaa sen, että mulla ei ole minkäännäköistä mahdollisuutta puhua suomea tai englantia. Ja tää oikeastaan sen takia, että mun mielestä vaihto on aika ainutkertainen mahdollisuus hypätä pois siltä omalta mukavuusalueelta ja se, että lähtee jonnekin ulkomaille, niin pitää selviytyä jollain vieraalla kielellä, niin mä halusin sitten petrata mun espanjan kieltä ja halusin oppia sen kunnolla, niin näin sen parhaana vaihtoehtona sitten siten, että kaikki opinnot on espanjaksi ja on sellainen mahdollisimman pien vaihtokohde, missä on myös suurin osa vaihto-opiskelijoista latinalaisen Amerikan maista ja puhuu pelkkää espanjaa, niin ei ollut sit sitä myöten mahdollisuutta puhua englantia. Ja tosiaan mä halusin vaan hypätä mahdollisimman tehokkaasti pois siltä omalta mukavuusalueelta. No, sit myös kulttuuri on sellainen, mä olen aina ollut kiinnostunut tuosta latinokulttuurista ja muutenkin se meininki on tosi sellainen mukava, niin halusin senkin vuoksi ihan sinne. Ja sitten toki tuo ilmastokin vähän vaikutti siihen päätökseen, että se oli ihan mukava sitten viettää vähän lämpöisemmissä keleissä noin Suomen loskaajat ja pimeä talviaika muutenkin. No, miten mulla sitten meni tämä oma vaihto, niin jos ihan totta puhutaan, niin kyllähän siinä alkuun oli aika hukassa ihan sen vuoksi, että siinä oli tietyt kielimuurit. Eli mä en juurikaan tätä espanjan kieltä osannut alkuun. Et yliopistolla sellainen hauska juttu, että yliopisto kyllä niin kun pyrkii porukkaa työntämään tuonne ulkomaille sen verran hyvin, että mullekin kirjoitettiin sellainen todistus, että ihan hyvin puhun espanjaa, pystyy työskennelläkin silleen. Todellisuus oli sitten ehkä vähän eri. Ja kyllähän se alkuun oli hieman hankalaa, kun mulle porukka siellä Chilessä sitten puhui tosi paljon, mutta enhän mä mitään ymmärtänyt, mitä ne mulle selitti. Mutta mitä apukeinoja mä käytin tässä, niin mä pelasin esimerkiksi Duolingoa jatkuvasti. Mä pelasin sitä ihan joka päivä pitkän tovin. Ja sitten toki mulla oli ihan sellainen perinteinen sanakirjakin mukana ja sitä välillä selailin sitten. Ja etenkin opintojen suhteen, niin alkuvaiheessa tuli sitä sanakirjaa tosi paljon käytettyä. No, sitten siitä alkuvaiheesta meni ehkä parisen viikkoa, niin aloin ymmärtämään sellaiset perusjutut, mitä porukka mulle selittää. Siitä toiset pari viikkoa eteenpäin pystyy puhua sellaiset perusjutut kaikkien kanssa ja sitten siitä semmoinen ehkä 4 viikkoa kuukausi eteenpäin, niin sitten pystyy jo
keskustele lähestulkoon mistä vaan. Et sen niin kun, kyllä se pakolliin kielikylpy, niin kyllä se hommansa hoitaa ja kyllä sen kielen sit siinä oppi handlaamaan. Ja loppuvaiheessa sitten pystyi väittelemään jo ihan politiikastakin ja vastaavasta muiden vaihtarikavereiden kanssa. Ja sitten myöskin opintojen suhteen niin pystyi kirjoittamaan kaikki esseet ja vastaavat espanjan kielellä ilman mitään ongelmia, ilman mitään ylimääräistä apua esimerkiksi siitä sanakirjasta. Ja oikeastaan paras tapa oppia kieli on viettää aikaa paikallisten kanssa tai sitä tiettyä kieltä puhuvien kanssa. Itse tosi paljon sitten vietin aikaa vaihtarikavereiden kanssa, jotka oli suurin osa espanjankielisiä, ja sitten ihan chileläisten kanssa. Mä muutenkin asuin siellä chileläisten kanssa, niin heidän kanssaan se kommunikointi aina tapahtui sitten espanjan kielellä. No, monia saattaa mietityttää sitten se, että mitä toi vaihto ja vaihtoon lähteminen vaatii. Et siinä saattaa olla ajatuksissa, että onko se taloudellisesti, kuinka iso lovi sinne lompakkoon, millainen paperisota siitä tulee, kun aletaan hoitaa kaikkia noita papereita ympäri maailmaa, ensin Suomen päädyssä ja sitten vaihtokohteessa. Ja osalle se saattaa toki tuntua ihan sellaiselta hypyltä tuntemattomaa ja ei ole sitten varma, että viittiikö sitä askelta ottaa. Mutta jos totta puhutaan, niin teillähän on tukena aika useat isot tahot siinä, jotka oikeasti haluaa panostaa siihen, että te pääsette sinne ulkomaille ja että te pystytte viettämään sitä aikaa siellä ilman sen suurempia murheita. Ja prosessia lähtee toki käyntiin ihan tuolta yliopiston päädystä, sieltä kansainväliset palveluthan hoitaa sen todella helpoksi vaihtoon lähtiöille, että siellä on selkeät ohjeet, miten tulee toimia, mitä dokumentteja lähetetään mihinkin. Sitten on ISEP ja Erasmus on sitten se toinen osapuoli siinä, ja ne on hoitanut sen myös tosi helposti hoidettavaksi, että se ei sinänsä vaadi niin suurta hommaa. Mun mielestä tota voi miettiä vaikka sillä, että yliopisto ja nämä vaihto-organisaatiot, niin ne on sellaisia isoja matkatoimistoja, jotka tekee teille sen kaiken mahdollisimman helposti. Ja vaihto sinänsä, niin sehän on ihan sitten teidän näköinen. Te itse suunnittelette sen. Jos te haluatte vaan reissaa sen vaihdon aikana, niin kyllähän se onnistuu. Todellisuudessahan niitä opintoja ei välttämättä niin hirveästi sitten jälkikäteen kysellä. Et tärkeintä on, että te oikeasti hyppäätte sen oman mukavuusalueen ulkopuolelle ja lähette sinne maailmalle katsoa, millaista siellä on. Jos haluatte painaa opintoja, totta kai onnistuu. Ja se vähän niin kuin toki se vaihtokohdekin sitten määrittää sen, että millainen se teidän vaihto tulee olemaan. Mutta itse en ole ainakaan koskaan kuullut keltään vaihtoon lähteneeltä henkilöltä, että olisi missään nimessä kadunnut sitä päätöstä siihen, sinne vaihtoon lähtemisestä. No toki sitten saattaa tulla niitä jotakin asioita mieleen, että minkä takia sitten kieltäytyisi siitä vaihtoon lähtemisestä. Ja esimerkiksi puoliso voi olla yksi syy. Mutta tässäkin ainakin omalla kohdalla voin kertoa sen kokemuksesta, että kyllä se parisuhde kestää, jos se on kestääkseen. Kyllä me oman puolison kanssa ollaan molemmat käyty omat vaihdot heittämässä. Ja samaan aikaan ollaan kuitenkin seurusteltu. Ei se ole mihinkään vaikuttanut. Ja tällä hetkellä asutaan sitten yhdessä täällä pääkaupunkiseudulla. No joku saattaa sanoa, että työt vaikuttaa siihen, että ei lähtisi sinne vaihtoon, mutta tämähän on aika huono syy sen vuoksi, että oikeasti se on pelkästään positiivinen asia
teidän työn kannalta, jos te lähette sinne vaihtoon? No opinnot. En tiedä, minkä vuoksi tämä voisi olla edes syy, mutta toki joku saattaa miettiä sitä, että opinnot tyyli venähtää sen takia. Eihän se pidä paikkaansa. Te voitte tehdä siellä opintoja. Te voitte tehdä myös vaikka avoimeen lisää opintoja, jos siellä vaihtokohtia sitten saa tarpeeksi tehtyä. Itse teen esimerkiksi yhden kurssin avoimeen yliopistoon tuon oman vaihdon aikana. Ja siitäkin on itse asiassa tutkimuksia tehty, että ne, ketkä on käynyt vaihossa, niin ne itse asiassa tekee enemmän niitä opintoja ja paremmalla menestyksellä kuin ne, jotka jättää sen vaihdon väliin. Vaikea elämäntilanne voi olla ero, tilanne tai vastaava, mutta ehkä siinä vaiheessa voikin olla ihan hyvä ottaa sellainen pikku paussi Suomen päätyyn ja lähteä sinne maailmalle ja pohtia sitä elämää sitten vähän eri näkökantista. No lapsi voi olla myös jollain perusteena vaihtoon lähdön esteenä, mutta todellisuudessahan siihenkin ratkaisu löytyy, eli nuo järjestöt kyllä niin kuin ottaa vaihto-opiskelijoita lapsiensa kanssa sinne, ja itse asiassa siitä maksetaan myös sit korvaus, jos te lähdette lapsen kanssa sinne, että se kyllä onnistuu. Et mun on ainakin itteni tosi vaikea keksiä mitään sellaista hyvää syytä, että miksi kieltäytyisi siitä vaihtoon lähdöstä. Et se on kuitenkin niin kun ilmainen tapa saada ihan älyttömän hieno kokemus, ja myöskin se kasvattaa sitten teitä ihan niin kuin ihmisenä, ja ne taidot, mitä te sieltä saatte, kun te joudutte selviytyä tuolla maailmalla jännissä tilanteissa, niin kyllä se sitten jossakin vaiheessa kyllä maksaa takaisin. No, niitä syitä toisaalta, minkä takia sinne vaihtoon kannattaa lähteä, niin niitähän sitten löytyy ihan älyttömästi. Ja ihan se, että teidän omat verkostot laajenee väistämättä siinä vaiheessa, kun te lähdette vaihtoon. Ja nimenomaan ne kansainväliset verkostot, ne laajenee. Ja tällaiset verkostot, ne on älyttömän arvokkaat, varsinkin tässä nykymaailmassa. Ja nehän voi poikia vaikka mitä. Hyvä esimerkki, omakohtainen esimerkki on se, että yksi mun kaveri, vaihtarikaveri, niin se itse asiassa tarjosi mulle töitä tuolta Pariisista KPMG:ltä, että mä voisin lähteä sinne konsultiksi, jos mä haluaisin. Ja sitten myös työnantajat arvostaa valtavasti vaihtokokemusta. Osa saattaa jopa vähän edellyttää sitä, että on jotain kansainvälistä kokemusta taustalla. Ja mullakin tästä on sellainen omakohtainen kokemus, että siinä vaiheessa, kun tulin itse omasta vaihdosta takaisin, niin sitten mulle annettiin suoraan vakituin työsopimus tuolla työpaikalla. Toki siihen on varmasti vaikuttanut monet muutkin asiat, mutta voi vaihtokin olla sitten se yksi vaikuttava tekijä siinä. Ja kyllä tuo kansainvälinen kokemus ja kielitaito on välttämättömiä nykyään. Et mä oon huomannut sen esimerkiksi nyt siinä, kun mä oon käynyt työhaastatteluissa kansainvälisiin konsulttifirmoihin, niin kyllä siellä vaan kysellään sitten tosi paljon sitä, että onko kansainvälistä kokemusta. Siinä vaiheessa, kun kertoo, että on käynyt vaihossa, niin kysellään tosi paljon, että miten vaihto meni ja vastaavaa. Ja sitten nykyään työhaastatteluissa myös puhutaan sit tosi paljon englantia. Että omissa haastatteluissa on nyt viime aikoina ollut nimenomaan se, että sitten yhtäkkiä alkaa tulemaan kysymyksiä englanniksi ja sillä testataan sitä, että mikä se sun kielitaito on. Ja mikä sen parempi mahdollisuus oppii sitä kieltä kunnolla, kun että lähtee vaihtamaan oikeasti selviytyy sillä puoli vuotta sillä vieraalla kielellä. Mutta vaihto kokonaisuudessaan on todella huikea juttu. Se on tehty teille kaikille helpoksi. Teidän ei sillä tarvii hirveästi päätänne vaivata, kunhan vaan teette sen päätöksen ja lähette sinne vaihtoon. Voin oikeastaan satavarmasti sanoa sen, että tuskin kukaan tulee sitä päätöstä katumaan, kun te sinne lähdette. Kiitoksia.